Hyvää iltapäivää ja tervetuloa katsomaan Jouluspecial 2025. Tänään menemme 3 junalla Kuopiosta Ouluun. Junat ovat Intercity 65 Kuopio-Iisalmi, Taajamaajuna 495 Iisalmi-Ylivieska ja Intercity 37 Ylivieska-Oulu. Ja nyt mennään laiturille odottamaan Intercity 65. Tervetuloa tänne Kuopio-asemalle. Ja tänään otetaan 3 erillistä junaa. Ja täältähän se meidän ensimmäinen tulee Intercity 65 Ouluun, mutta me poistutaan tuolla Iisalmessa. Et me otetaan sieltä Taajamaajuna. Tuolta se tulee hitaasti, mutta varmasti. Me tänään olemme tuossa ekstra rauhallinen luokassa, eli tuossa hiljaisessa luokassa. Siitä se Intercity-juna tulee Intercity 65. Ja ensimmäinen kerta kun mä pääsen ekstra luokkaan. Nyt pitää varoa silleen olla aika tässä reunassa, koska tässä oli semmonen varoitus. Ja tässä se meidän vaunu on, jossakin ylhäällä siellä me ollaan. Ja nähdään sitten siellä vaunussa. Nyt ollaan menossa rauhalliseen, joka on hiljainen tila. Niin täällä pitää olla vähän hiljempaa. Nyt ollaan täällä istuimessa. Tässä on maisemat. Siitti on todella mukava. Ja näyttää aika hienolta. Updatetiin sitten kun me ollaan lähetty. Niin. Sitten näyttää siis kaikki 3 junat. Eri junat. Ja noin sitten kun juna lähtee, niin näyttää tän siitin. Penkki on hyvin pehmustettu ja todella mukava täällä ekstra-luokassa. Mä tälle annan 5/5. Olemme nyt lähteneet Kuopio-asemalta ja olemme nyt ekstra-luokassa. Tää on kyllä hieno. Saavumme Iisalmeen ihan kohta. Ja siellä me vaihamme Taajamaajunaa 495. Siinä junassa ja Iisalmessa voin puhua enemmän, koska tässä ekstrasta ei voi, koska se on hiljainen alue. Nähdään kohta Iisalmessa. We are sorry to interrupt this video. This is SSN News. I'm your host, UK Tourist. The new year has started and a new look of SSN has arrived. SSN has a new logo and a completely new upload schedule and more. New year, new SSN. The website will be renewed at some point in the year 2026 to be a specific website only for SSN. We hope you have a great year and thank you for being with us in the year 2025. That was all the news for today. We will see you next time. Iisalmen asema nyt. Ollaan saavuttu nyt Iisalmeen. Extra class oli aivan mainio. Nyt huomattiin, että se on oikeasti susi. Että tätä meidän Taajamaajunaa oikeasti vetää vanhanaikainen susi, eli SR1. Ja se ei ole se vihreä, eli uudempi SR1. Se on vanhempi. Kattokaa tätä. Ensimmäinen susi mun elämässä.
Näin siis maksiminopeus on 140 kilometriä tunnissa. Siis vaude mikä junaa. Ja sit tässä on nyt EIL-vaunu. Sitten meillä on EIL-vaunu. Yritän. Nyt ollaan vanhan paikassa. Sori. Nyt ollaan junassa. Ui. Noin. Hieno juna tää on. Susia. Vanhanaikaiset vaunut. Niin onkin. Hän kato vaunut on tämmösiä vanhanaikaisia. Ei ihan niin vanha kuin lättäatto. Ei niin vanha kuin lättäatto tietenkin. Siinä oli se meidän vanha juna. Se viimeinen äskeinen juna. Näyttää siltä, että on setti. No VR:n työntekijä. No siitähän se lähtee. Sinne tosta vaan. Meni. Adiosin, mitä se teki? Sähän huomaat, että tuo ei oo sitten se meidän kotijuna. Me taitaa nähdä, kun se tulee. Ja tää Oulu ennen sitä. No, joo, mut kuule, tuo ei oo kuule menossa Ylivieskaan. Niin, tuo ei oo se meidän juna, millä me mennään Ouluun. Oi, se sinne katos. Katos. Nyt ei näe kuin meidän niinku reflection. Jee. Joo. Näyttää ihan kohta tourin sitten, kun ollaan niinku lähetty liikkumaan. Kuuluuko täällä edes miten kuulutukset? Onko tässä normikuulutukset edes?